Tänään tehdään 4 juuston pasta, quattro formaggio, ja perusideana tässä nyt on se, että juusto ja pasta kuuluu erittäin hyvin yhteen, ja tähän laitetaan päälle nyt ihan kasvistuotteita, mutta voitte vaikka käristää siihen pinnalle jotain lihaa tai kalaa tai äyriä, ihan mitä vaan. Mutta aloitetaan pastan keitosta. Mä laitan tuommoiset 3 kerää per henki suurin piirtein. Nyt tehdään juustokastike, eli aloitetaan siitä, että laitetaan vähän laktoa sinne ruokakerma paistinpannuun. Sitten lisätään tällaista pehmeä aurajuustoa. Saadaan hyvä tuonne homejuustoaromi sinne pohjalle. Sitten tulee emmentaalia ja mozzarellaa. Ja nyt tässä vaiheessa meillä on 3 juustoa ja sitten viimeinen juusto on toi parmesan juusto, mutta se kannattaa lisätä sitten vasta, kun tämä edellinen massa on tasoittunut ja ettei sitä lähdetä keittää sitä parmesania turhan takia. Kastike on nyt valmis, ja jos tuntuu, että se on vähän liian paksua se kastike, niin laittakaa pieni loraus maitoa, niin saadaan vähän ohuemmaksi. Nyt se on aika hyvä tuommoinen. Saa olla aika sakea, mutta ei kuitenkaan tietenkään sellainen, että se ei kauniisti tähän pastan pintaan mene. Nyt vesi on otettu pastasta pois ja ei huudella pastaa. Laitetaan suoraan ne tänne kastikkeen joukkoon. Sekoitetaan huolellisesti ja lähdetään nostamaan sitä tarjolle tuohon tarjoluastiaan. Laitetaan pasta kulhoon ja nyt sitten tähän pinnalle niin kirsikkatomaatteja, rukolaa. Näitä puuttuu vielä 4. juusto, eli se pastojen klassikko parmesaan. Laitetaan tuohon pintaan vielä reilusti sitä. Se on täyteläinen hieno pasta. Ja sitten vielä makeaa pitää saada, eli täällä on vaniljajäätelöä, missä on tämmöistä macadamia-pähkinää. Laitetaan siitä 2 palloa vielä, niin tämä ateria on kruunattu. Huomenna perjantaina sitten taas uudet herkut. Nähdään, moi moi!